Tervetuloa. Tänään tehdään kaljaleipä. Eiköhän aloiteta. Aloitetaan ottamalla vehnäjauho. Näitä pitäisi olla itse asiassa ootas. Piti tarkistaa määrä, se olikin 3 tommosta amerikkalaista kippia. Tähän menee yllättävän paljon kaljaa, en itekään ihan. Joo. Jo viimeinen kuppi vehnää. Pistää seuraavaksi vaikka huneen. Noin ruokalusikallinen hunaja. Jotain tämmöstä. Juu. Ja voisi tehdä vähän tätä. No ei liikaa. Säästää vähän itsellekin. Kyllä sinne sittenkin menee vähän enemmän. Enemmän menee. Tai tämmöstä. Sisään. Siltä melkein näyttää jo leivältä. Joo, tää on vähän lisää kuin. Ups. Se menikin väärää kulhoa. Sitten siirrytäänkin viimeiseen ainekseen. Leivijauhet tai niinku ohjeessa lukee baking powder. Joo. Sitten. Miksi sä näyttää ihan banaanille tulta? Viimeisiä vedellä. Siis seuraavaksi mikä se sana? Suahti. Ei se oo se sana. Seuraavaksi olisi sekoittaa. Eikö hallita sekoittaa? Tuo äskeinen sekoitusväline ei se ollutkaan ihan niin hyvä kuin mä ajattelin. Niin me siirrytään mun hyvin pestyihin käsiin. Irto. Jatkuu. Eiköhän aleta siirtämään tätä. Ei se tarvii muuta rasvauksen. Siinä luki silleen rasvaa lautanen. Tässä vaiheessa tuli vähän komplikaatioita. Tarvii vähän talon naiselta vähän jeesiä, mut kädet näyttää tältä ja taikina on tuolla. Se on pääasia kuitenkin. En näytän vähän taikinaa. Mä näytin jo vähän. Joo. Se näyttää aika hyvältä jo. Seuraavaksi silloin kohtalona uuni. Mä en sitä näillä käsillä voi laittaa päälle, mutta pystyisiköhän mun kameranainen pistää sen päälle. Vielä tässä kaljaleivässä ei ole tarpeeksi kaljaa, niin otan vähän lisää. Vähän läikkä. Meni ihan paidalle ja meniköhän varpaille. Toivottavasti tolle oikealle.
valmiilta. Mä tein tän ihan itse. Ihan pikku juttu vielä. Joo. Seuraavaksi mennään uuniin. Ai perse. Eikö se poistu? No niin, sitten annetaan se olla joku muutama tunti. Tähän väliin tämmönen 95,5% vesi. Vissiin joku sitruunamakuinen vesi. Etenee. Ilmeisesti mä oon sekoittanut sitä liikaa ja nyt tää ei meinaa kohta. Mut toivotaan parasta. Ehkä nyt on mennyt pari tuntia. Katsotaan uudelleen aamulla. Oi. Alkaa vähän ruskistua, mut tää on ollut vasta 5 tuntia. Katsotaan. Ehkä otetaan kohta pois. Näyttää aika hyvältä. Mikä tää nyt olikaan? Joo. Poistetaan. Nyt alkaa vaikuttaa valmiilta. Hyvät yöunet on ohi. Katsotaan mitä. Yllättääkö tää? Uunista on saatu pois, mut ilmeisesti mä tein jotenkin vähän vaarallisesti. Mun ei olisi pitänyt tunkea näitä tonne uuniin. Mä sain pienen palovamman mun peukaloon ja tää vähän syttö tulee äsken. Mut ei siinä mitään. Hei, leipä on valmis. Leipä näyttää hyvältä, ruskealta. Ja seuraavaksi leikataan tää auki, pistetään pahtimeen ja sit kokeillaan vähän täytteiden kanssa. Vamo! No niin, yksi tärkeimmistä kohdista. Loppu on lähellä. Mä oon kuulemma uunin käyttö kiellossa. Tää leipä on kaunis ja näyttää aika valmiilta. Kuulemma voi olla vähän raaka, mutta välillä pitää pistää korvat tukkoon näitä asiantuntijamielipiteiltä ja vaan nauttia vähän elämästä. Lähdetään leikkaamaan. No nyt on kypsää. Tää on lähimpänä valmista, mitä se on koskaan ollut. Nyt mennään näihin vähän pienempiin leikkuusiin. Tää on semmonen, mikä oikeasti tarvii treeniä vuositolkulla, että saa tän niinku suorasti. Ja se on leipä. Final review. Oikeesti tosi hyvää. Menee jatkoon. Ensi kerralla vähän enemmän kaljaa ehkä. Vois varmaan ihan silleen tuplata määrä. Mut mä oon uunikielos, mut Olivertti on muuten hyvää leipää. Muistakaa, lämmin leipä on hyvä leipä. Ensi jaksossa mä ajattelin, että me voitais tehdä sushia, mutta riisiviini etikan tilalla meillä on kaljaa. Nähdään huomenna. Oli niin hyvää, että mä vahingossa purasin koko lautasen poikki. Oikeesti. Yllätti. Thank you.